No niin, tässä esitellään Ninebot E henkilökuljetin. Tämä laite on mielenkiintoinen, koska tällä voi liikkua eteenpäin, taaksepäin, pyöriä ympäri akselissa samalla paikalla, missä on. Tämän laitteen huippunopeus on 20 kilsaa tunnissa. Täällä ajaa yhden latauksella noin 25 kilsaa. Tässä laitteessa on nopeusmittari kahvassa. Täällä on akun näyttö kahvassa. Tätä ohjataan kääntämällä vasemmalle tai oikealle kahvasta. Ja eteenpäin liikutaan painoa siirtämällä eteenpäin tai taaksepäin. Laite painaa 23,5 kiloa. Se on helppo jopa naisväen nostaa autoa. Laitteesta lähtee irti tämä ohjausyksikkö. Nostetaan vaan ilmaa ja laitetaan takas paikalleen. Ja voidaan kiristää tästä. Laitteeseen on myös saatavana polviohjaus. Noin. Sitten tosta vähän kiristetään ja astutaan päälle. Polvia ohjaamalla laitetta käännetään. Laitteessa myös on jarruvalot. Kun laitteella jarruttaa, niin valot syttyy. Peruutetaan. Laitteita aika mukava ajaa. Sitten tässä on avain, jolla laitetta ohjataan. Laite voidaan sammuttaa tai pistää nukkumaan. Nyt laite sammu ja pistää laite päälle. Laite aina aktivoidaan, siellä on 2 painetunnistinta jalalla. Käytetään, niin gyroskoopit lähtee pyöriin ja sen jälkeen on turvallista astua päälle. Ja ei muuta kuin menoksi. Laitteessa on 1 litium-akku. Sen lataaminen kestää noin 2–4 tuntia, riippuu kuinka tyhjänä se akku on.